Niin moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä videon aiheena on, että muistakaa tämä. Joo, eli muistakaa, että lauantaina aamulla ja iltapäivällä tulee liveitä. Aamulla tulee 5 ja iltapäivällä 3. Ja siinä välissä tulee TikTok-liveitä, kun mä pidän noin aamulivet, aamulla noin YouTube-livet, ne 5. Ja sitten on niin pitkä tauko, ja sitten alkaa kello 13 viiva johonkin 5 tai 6 saakka tulee ne 3 live. Ja sitten tuleekin se 3 tunnin live. Joo. Eli muistakaa tämä. Eli aamulla tulee 5 ja iltapäivällä joku 3 YouTube-live ennen ilta 7. Alkoi vaan 3 tunnin live ja sitten on jo pitkä tauko. Tai no, en mä tiedä pitkä, mutta joo. Siinä on taas sitten yölive, joka kestää 3 tunnin. Jouluaattoyö. Joo. On sen nimi. Mutta joo, muistakaa tämä. Lauantaina aamulla 5 liveä ja iltapäivällä sitten 3 liveä YouTubeen. So, että joo. Näin on. Joo. Mut joo. Mennään taas. Huomenna. Maanantaina. Joo. Uuden videoiden parissa. Näin on. Eiköhän tää video taina olla nyt sitten tässä ja joo. Muistakaa tämä sitten, nämä asia. Mut joo, se on sitten moro. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.